Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jontloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää videoaihe on, että torstai ja sateinen kesälomapäivä. Joo, tänään on vähän tylsää ilmaa. Eilen oli kyllä kaunista, mutta niin. Mutta joo. Tänään kun mä menin muutama minuutti sitten kauppaan, niin tänään satoi, ja joo. Näin on. Joo. Näin on. Ostin vähän jäätelöitäkin, Aino, suolainen kinuski ja samettinen noukatti. Se on kyllä paras. Joo, aurinko ei ole oikein paistanut tänään ollenkaan. Toivottavasti huomenna paistaisi. Tänään en varmaan mene ehkä tätille. Et joo. Huomenna voisi ehkä mennä. Koen kellokin aika jo paljon, kello jo 5, tai no, tulee 5:30. No, täytyy katsoa sitä sitten, että meneekö vai en. Joo. Mä olen nyt taas yksin täällä ja mä oon ollut tän koko viikon jo äitillä. Nää ensimmäinen viikko on ollut jo äitillä ja joo. Näin on. Joo, tänään vois vähän popitella kaiutimella 12 saakka ja pelata Xboxilla jotain kivoi pelejä. Ja sit asennella samalla pelejä leikkarille ja joo, näin on. Ensi viikolla vois pelata joka päivä Xboxilla ja sitten asennella vaikka pelejä, että joo. Näin on. Mut joo. Se on morjens. Tila kanavaa.